Marraskuun 9. päivä, lauantai. Eli kun näkyy, on maa vähän valkoinen. Lunta tuli eilen, joka tosiaan taitaa nyt jo sulaa pois. Sen verran plussakeliä. Käyn tuossa postilaatikolla hakemassa päivän lehden ja vähän katselen, että minkä näköistä maisemaa täällä on. Olisi tarkoitus lähteä tätä Laajavuoreen ja tekee tuosta sauvarinneharjoitusta, että missä noustaan Laajavuoren päälle. Sitä jyrkkää autotietä. Noin 800 metriä pitkä ja mä muistin korkeutta noin 80 metriä, että 6 kertaa noustava ja ihan hyvä, vähän niin kuin tonnin vetoja vetäis, kun niitä juokset. Teen nyt sitten taas videon pitkästä aikaa. Kerkee kyllä vähän vielä lehteen lukee ennen kuin lähtee Laajavuoreen. Siinä on Teroa ja Siljaa ja Juhaa ja Riittaa ja ketä kaikkea mahdollisesti. Talvi tekee tuloaan, pitää kuntakin jo poistaa auton päältä. No, tää sulaa pois kyllä melkein saman tien. 10 senttiä taisi tulla uutta lunta. Mennään sinne Laajavuoreen sitten seuraavaksi. Kovia vetoja. Täällä on Riitta, Liisa Hämäläinen mukana. Ja saatiin kova juoksija. Vero Sillanpää, niin kaikki on kovia juoksijoita. Nuoriso lähtee reenaamaan. Niin. Mennään tuonne Laajavuoreen verrytelle. Ja laitetaan vähän lisää kavereita. Jatketaan. Joo, kyllä. Jatketaan. Juha Sairanen. Se jäi opiskelemaan. Silja Salmijärvi ei tällä kertaa nyt sitten tullut mukaan. Ei, mutta se voi muuttaa suuteen, jos liittyy suksille, jos se on huolella. Okei, niin. No mä juoksin sitten ihan omia niitä, kun sitä Siljaa tarvitsee. Siellä on ensilumelatu tehtynä ja me köpötellään sauvoilla. Kohta lähtee ensimmäinen veto. Reeni ennen kuin loppuu. 5 tehtynä. Tuo Anssi Mustonen vetää päälle ja me laskeudutaan alas ja viimeinen veto on jäljellä. Kovaa puuhaa ja pyrimäki on tuossa. Joo, ei tulla alas sieltä nyt kyllä tällaisella kelillä. Täältä Vuorilammelta. Noin 800 metriä ja noin 80 metriä nousua. Sitten rupeaa olemaan reenipaketissa. Tässä on oikein sauvarunne Laajavuori Garminille tehty. Oma juttu. Voidaan kohta lähteä. Siitä napsat. Joo. Katsotaan pystyykö. Nyt me voin pokeulimaan. Tää on Garmin. Joo. Ei saa sykkeet siihen näytölle. Sitten jälkikäteen. Joo.
pohjoja. 4.30. Tavoite saavutettu. Siinä oli vähän jo puristusta, ainakin itsellä. Mitä? Joutui härnäämään. Aa, se oli hyvä. Oli pahan tehtyä. Samoin myös. Oli 6 tehtyä, vaikka 5 jo ajattelin tuossa. Tässä vaiheessa. Siinä on aina kaverista apua. On huomattavasti, että tasainen on semmonen, että jos vaan niinku päänupista löytyy semmonen niinku pieni vaihde, niin tuossa on 4.30, Straavassakin on segmenttiä. Mä laitan Facebookiin viime lauantaina tavoitteena 4.30, kun viimeksi oli 4.33 viime lauantaina, niin näkee tämän kunnon kehittymisen. Mahtavaa. Eli... ja vähän vielä plussaa keliin. Joo, kyllä. Näytän tuonne 10 sekuntia. En tiedä. Uudet sauvat on ja nastat jalassa. Että... mä varmasti auttaa. Mä vien Teron mukaan. Mä tuun sen kanssa. Niin. Hyvä Tero. Nyt viimeinen kuttiluvauhtia. Tuolla näkyy tota metallipuomi, minne se tota päättyy tämä vetopätkä. Helppoa on. Puristaa. On tasasta. Vaikka lunta on, niin ei haittaa. Laivuuden päällä käytännössä ollaan. Tässä näin. Pistit näkyy tuolla ja täällä on syke. Tietää. 70. 170. Hyvä. Tässä pari videota tässä, kun kuvaa vie. Ei tämä hetkinen porukka riittää vielä matkan varrella. Ei se jää alas. Se jää alas. Se on viimeisen. Joo, kyllä. On mulla sumunen päivä, mutta... lauantai sit oli jo tiistai. Joo. Tähän. Lähtöpaikka, niin kuin näkyy, niin puheensorina on kova, että vissiin kaikki on tykännyt reenistä. Ehkä ees lauantaina uudestaan taas. Kyllä mulla ainakin sopii. Että... niin, mennäkö jo hiihtämään. Anssi, tää on varmaan luukussa omaa leikkiä. Tulee se kontron luukussa. Okei, okay. Niin just.